Come on, boys ja Robrandisto! Oikein paljon tervetuloa uuden sunnuntai-videon pariin. Tällä kertaa pelataan sellaista peliä nimeltään Category X. Meillä on kilpailijana tänään Olli Litmanen ja Tuomas Mönkkinen, meidän parhaat kaverit, jälleen kerran samassa aitiossa. Pelin tavoitteena on keksiä oikea, mutta eri vastaus kuin muilla pelaajilla. Aikaa on 10 sekuntia ja kategoriat ovat muun muassa kaupunki, maakku. Ai vittu! Kaupunki. Kerätään 15 pistettä ja voittaja on se, joka ensimmäisenä selviää tähän 15 pisteeseen. Ja totta kai meillä on häviäjälle rangaistus. Jätkät, se on sellainen rangaistus, että häviäjä menee laulamaan keskelle Esplanadin puistoa Helsingin keskustaa joululauluja. Ai ai. Otahan sille. Otetaan sille yhden. Kiitos Amo Oy:lle, kun lähetti tämän pelin meille testiin, ja totta kai ollaan teidän kanssa pelattu ennenkin lautapelejä, niin mun mielestä tämmöiseen testikierrokseen on erittäin hyvä, että tulitte mukaan. Eli meillä on tuo korteissa on eri kirjaimia ja meillä on tuossa pyörässä on 11 eri kategoriaa. Mutta me otettiin tähän pikku twisti, että jos 10 sekunnissa ei saa kirjoitettua mitään sanaa tähän tauluun, menettää myös pisteen. Tuomas Mönkkä! Tuomas aloittaa, kama! Oi, oi, oi. Anna mennä. Ja aihe on... Kaupunki. Kaupunki. N-Y-T. V. Mikä? V. V, niin kuin V-vittu. Villasukat. Aaaa, tää on hektistä. Oi! Mulla on vastaus. Mulla on vastaus. Yes. Vienna. Hei, sama. Oh, Vienna. Sama. Oma Jönsä Viini. Jätkät ei saa kumpikaan pisteitä. Ei saatu pisteitä ainakaan. No ei, koska me kirjoitettiin sama vittu. Valencia. Viitakoski. Ja vain Mönkkönen vastaa suomalaisen kaupungin. Voiko Jaakko tarkistaa, onko tää mesta? No checkataan. Viitakoski on olemassa, mutta se ei ole paikka, se on jääkiekkopelaaja. Vittu! Onko se Ville? Se on Vesa. Vesa, terkkuja Vesalle. No niin. Kuuluisa henkilö. Kirjain S. Hei, pitää! Hei! Boom! Aika Samuli Edelman. Okei. Okay. Vittu Samuli Edelman! Kyllä, kyllä! Sama äijä! Sebastian Aho. Saana Poeli. Let's go! Älkää tulkiko tätä mitenkään. Litmaselle ja mulle piste. Mulla tuli ihan hirveä paniikki, kun pitää koko nimiä kirjoittaa, niin kauhea kiire. Hitmane. No niin, Hitman. Mäpä hittaan tosta. Kaupunki. Kaupunki. N. Apua. Apua. Hei. Oh fuck. Aika. Aluksi mietin jotain vittu niili, mutta sehän on Nokia saatana. Nokia. Ah. Hyvä. Nummela. Kaupunki. On. Anssikela Nummela. Joo. Vittu, sulla on Naantali. Naantali. Ei. Sillä on Naantali. Sillä on varmaan Naantali. Eikä oo, kun se reagoi silleen, että se on kirjoittanut sinne joku fiktiivisen Nirvana. Nepal. Ihan hyvä. Ei leikannu. Iso älä. Ei leikannu. Rannista paino. Eläin. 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 Kirjain. Y. Ei mitään. Oh, shit. Ja, ei aika. Saatana. Yes. Come on, tiikerit. Come on. Aika vittu. Ehti tehdä. Yöperhonen, joo. Yskäpöllö. No. Nyt ei mennä edes varille. Yskäpöllö. Pöllö, kenellä on kröhä vai? No vittu, mistä mä tiedän? Rapulainen. Yöperhonen. Ei! Syty. Mä ette ikinä usko, mitä mä oon kirjoittanut. Älyksellä mä. Ylityö. Sä oot ainakaan menettänyt pisteet. No sitä mä panikon. Kirjoitit sinne jotain yhteriä. Mä mietin tossa 5 sekuntia, että mitä mä kirjoitan. Sitten mä, että en mä kemmoa, mulle ei lyö leikkaa yhtä. Let's go. Kas pinni siitä ja... Onks se niinku... Tytön ja pojan nimi. No niin, tytön. Tytön nimi. Tytön nimi. P. Tää on mulle. Ei, tää on niin jollakin. Mulla tuli mieleen tää, koska tää oli mun ala-asteen erityisluokan opettaja, koska olin erityisluokalla. Niin Pauliina. No ei vittu, kun se on Pirjo. Pirjo! Mulla on Pinja. Okay. No, mulla on Pirkka-Liisa. No okei. Pirkka-Liisa. Se on Pirkko-Liisa. Tämä on Varcek. Nyt on väestörekisteri. Jaakko, onko suomalaisen naisen nimi Pirkka-Liisa? Viiva välissä. Naisia on alle 5. Eli niitä on. Pirkka-Liisa! Mä ajattelin, että ei niitä paljaa ole, mutta alle 5. Oliko teet saa tykkää? Ja se on X! Se on X! Ota siitä, laita takas kulho. No niin. Elokuva. Tai TV-sarja. Teelle. T.
Ei. Aika perse! Mitä vittua mulla leikkaa päästä? No näytä mitä sun leikkaa. No vittu nummeli, niin Teppo! Teppo! No mun on pakko sanoa, että mä oon vähän samassa skenessä ollenkaan. Tosi TV. Ihan varmana on olemassa sarja nimeltä Tosi TV. No ei varmasti ole. Mä meisin sanoa tän teille, että kirjoittakaa jos tulee T, niin Taru Sormusten herrasta. Wow. Ja vittu mä kirjoitin sen koko teksti. Wow. Mitä sä heit kirjoittaa? Niin. Temptation Island. Ah, toi oli se. Toi oli se, mikä on. Siis mulle tuli heti, kun mä laitoin tämän alas, niin mä olin, että Tuntematon sotilas. Onko Teppo elokuva? Onko Teppo elokuva? Jos haluatte vastauksen, niin Teppo ei ole elokuva. Noniin. Ah, niin. Okei. Okay. Mulla ei mönkälle pongot. Ja pistetään pinnalle. Piripintaan. Elui. Miksi sä sanot eluin? Tää on hauska peli, tää pistää miettimään erilaisia vaihtoehtoja. Se on eluin. P! Siis miten mulla ei leikkaa? Leikka. Mulla ei nyt, mulla on nyt... Hidas? Pulu. Pasi. Pasi? Ei. Tää on järkyttävää. Teppo ja Pasi. Ei vi. Porsas. Pässi, ja myös piirsin sen siihen. Mielinen. Tää ei enää miesten nimiä ollut. Tää nyt tulee kuitenkin miehen nimi sitten. Kaupunki. Mun on pakko ottaa tää jätkä. Et ota! Mä otin sen. Ei. Sitten lähtee mulle pisteet jakoon mönkkä. Kemi. Okei, okay, Kuusamo. Kajaani. Ei! Okei. Kairo. Kaikille piste. Mä olin ihan varma, että neljä jätkää laittaa Kouvolla. Mä luulin, että sä laitat Kuopio, kun sä oot saatana sieltä kotosi. X. Ui. Eluin. Eluin. Kirjain. Voi perse. Voi. Muu nyt tulee. Nyt on varmaan tällainen kyllä, että... Ei vitussa! Aika jäi runsaasti. Olisiko neljä sammaa? Mentiinkö me Vantaan kylpylään? Ei vitus menti. Ei vitus. No mä voin sanoa, mulla on finksi kissa. Siis sä kysyit äsken, mentiinkö me kaikki flamingoon? Niin. Ja sit sulle ei edes ole sitä, niin eihän me kaikki voida... Mikä vittu on finksi kissi? Fasaani. Jaakko, anna mulle piste tästä. Finksi kissa on lähellä, mut siinä on S edessä. Mutta kellekään ei pisteitä, joten ei. Tää on taas tällaista. Tää on tällaista kyllä. L-niminen puu. Ai puu! Tai kasvi. Ei, mä en tiedä. Mitä puu? Mä en tiedä. Älkää vittu sanooko mulle. Älkää kukaan vittu sanooko mulle kommentista, mä oon tyhmä. Mitä sulla on siellä? Lauri vai? Vittu limppu. Se on leipä. Niin on! Mä sanon, että limepuu. Mut tää on lehmus ja tää on puu. Lilja. Limepuu. Limepuu on sitruspuu, josta ei käytetä nimeä limepuu, joten... Tää menee väärin. No vittu, sanotaanko sitruunapuusta, että se on sitruspuu? Sanotaan. Seuraavaksi me mennään Macola. Lime tree. Macola on vihanneksi. Temppeliin. Poikien nimi. M. Ja se ei, kukaan ei vittu kirjoita Mikko sinne. Marko! Pitäis. Mulle on pelkästään yksi M ja se on Matias Mönk. Markku. No Mattihan se. No niin, hieno kierros kaikille yksi. Hieno, niin mennään. X. Kaupunki. Kirjain T. Ei jumalauta. Ei, tää on niin helvetin monella tää sama. Mua ärsyttää nyt jo. Ei. Tampere. Joo, Tampere. Turku. Tornio! Yes! Ei ollut Turkua! Turkua! Joo, niin silleen Tampere. Mut Tampere on vitosa mestä. Näkis. Oho. Leffa. Noniin, kirjain P. Ai. Vitutta jo valmiiksi, ihan oikeesti. Ai, aika. Putous. Boss. Perjantai. Mitä? Tää on leffa. Pornoleffa. Kaveri, onko perjantai elokuva tai TV-sarja? Vuoden 2022 leffa Girl Picture, suomennettuna perjantai. Yes! Onko eka? Mikä? No, on toi. Nyt on joku temppeli auki. Isine. Älä jaksa. Joo. No niin. Aika. Mä kirjoitin eka hammasharja. Mut sit mä halusin lisätä siihen hammasharjan laturi. Joo! Hammasharja. Mä heitin tää henkari. Ei se oo hammasharja. Ei ookaan, mut siis tää on hiivapala. Semmonen mauste, tiedätte. Onks toi esine? Eihän se oo esine. Ei ookaan! 95 mentiin eteenpäin. Sit se on tytön nimi vai? Let's go! Se on A. Oho! Auli. Mä laitan Amina.
Me ei otettu selkeästi mitään riskejä. Mä vedän täällä mun perinteinen, joka on Anna-Liisa. Anna-Liisa. Mä ensin kirjoittaa Anna-Liisa, mutta kirjoitin Anu. Hei, tässä kohtaa video, jos oot vielä mukaan, heti tähän videoon peukaloa ylös, jos haluat nähdä tästä sarjasta lisää videoita. Ja Roope on siellä nyt viimeisillä fiiliksillään vielä, mutta pelihän on ihan täysin kesken. Ja älä lähde vielä videot pois, nimittäin rangaistus selvii sit videon lopulla. Ei vielä tiedä kenelle, mutta suunta alkaa olemaan jo osuva. Support for Roope. Sub the channel. Nankka. Ja aiheemme on... Maa! Maa. Maa. Okei, eli nyt saa kirjoittaa Nepali. Napoli. Mut nyt jätkät lähetään semmoseen maan pariin, joka alkaa kirjaimella N. Haa! Jos sä laitoit sen nyt sen toisen, minkä sä sanoit. Eihän. Eihän. Mä sanoin ne vielä ääneen. Niin sanoin. No en mä kyllä laittanut sitä. Okei. Koska mä laitoin Nigerian. Namibia. Mä siis kirjoitin tuo jo kerran tähän, siksi mulla tuli niin paha panikki. Mä kirjoitin Nepali. Okei. Napoli. Jo kaupunki. Mä skämmäsin sun. Se on ikävä kyllä. Mä menin tohon trolliin. Siis ei. Nyt on huppu päähän. Nyt on paha tilanne. Mulla on kolme tähän lisää. Vittu kaaka. Ja X. Eluin. K. Ette vittu kiitos. Ette laita tota. Et sitä, mulla hirveesti teki mieli laittaa tähän kaalimato. Joku mä laitoin kenguru. Vittu! Ei! Ja mä en saa siitäkään pistetä! Vittu! Täällä tulee. Noin kaksi äijää. Se on omena. Hedelmä Tammi Hannes. Noni. P. P. Vittu, mä otan varmin. Et ota sitä. Joo. Aika se ei ole. Ei kerees. Ei vittu. Kuka sen valitsi? Mä korjasin tänne peruna. Sä oot ollut keperinne. Ei lue ku peruna! Ja siinä on päärme. Purjo. Porkkana. Tasapelitilanne. Mut sillä ei ole mitään merkitystä. Nimittäin meillä on tänään häviäjä Roope Rannisto. Hyvä Roope! Ja heitä tuohon. Tää puoli rokkas tänään. Tervetuloa meikäläisen levyjulkkareihin, hyvä yleisö. Tää on mun ensimmäinen kerta, kun mä ekinny ikinä missään. Mä en oo ikinä esiintynyt. Ja musta on siistiä olla täällä Esplanadilla. Kiitos koko yleisö ja tänään mä laulan teille joululauluja. Kaveri kiitti yleisöä. Juuri kiitti. Ketään yleisöä. Se on Katri Helena, jouluma. Joulumaahan matkamies jo moni tietä kysyy. Yeah. Sinne saattaa löytää vaikka paikallansa pysyy. Kyllä tiedätte. Tää X-hyppyjä. Joulumaassa kuvitellaan paljon kaikenlaista. Pysy poika lämpimänä. Poika. Seuraava säkeistö menee polvilteen maahan, vedä tunteella. Kilisee kulkuunen. Helkkyyen, välkkyyen. Kilisee kulkuunen. Helkkyyen, välkkyyen. Come on, hilisee kulkuunen. Joistehessa nietoksen. Lossaan vähän meidän Roopet. Oulua juhlimaan. Välkkyvät kynttilät. Tervetuloa tukemaan joulua. Sanomaan, että antakaa rahaa. Porsaalla silloin on herkut suussa. Pistetään se vähän volumea. Jo vistuu ja sitten koittaa marraskuu. Täällä on siis... Osoita mikki noille. Doton. Haluatteko tulla mukaan laulamaan? Sika! Heitä piruetti niille raksaäijille. Siihen alla yllä. Ehdoton. Saa tulla mukaan laulava sika. Lopulta tappoisen. Sika. Happoisen. Sika. Voi kuinka isi syö. Sika! Kiitos, on hieno nähdä, kun täällä on näin paljon ihmisiä. Hyvää jouluaikaa teille kaikille. Mitä päällikkö ei ole? Ja täällä on ihan vitun kylmä. Come on! Ja muistakaahan liittyä kerhoon ja tilata kanava. Tää oli meidän joulushow. Tulkaa mukaan ensi sunnuntaina. Se on moi!